Ei ole mikään epäonnistunut syöttö, vaan Kristiina Jordanova saa pallon kentälle ja verkon yli. Ja saakin oikein hyvin ja tekee siitä oikein komean S-syötön ja olen aivan 100% varma, että kun toisen S:n Kristiina Jordanova tekee kaiken kaikkiaan jo 16 pistettä, niin ei hän kyllä voimasta ota yhtään pois tuohon seuraavaan syöttöön. En jaksa uskoa taktiseen syöttöön lainkaan. 23-13 ja 627 ihmistä taputtaa hallissa rytmikkäästi. Jordanova, toinen S peräkkäin. 24-13. Jordanovalla oli ennen tätä peliä 39 S-syöttöä. Yksi saman verran kuin Maja Jonesilla Kuusamosta nyt. Ainakin Jordanova on noussut sinne 43 S-syötön paikkeille ja Nea-Mari Joki on numeroissa 47. Hän johtaa S-syöttötilastoa. Jordanova seuraava ja kyllä kolmas S. Erän päättää otsikko valmiiksi. Erän